Hyvää päivää, minä olen Aku Aku. En ole Aku Aku. Naku Aku. Hyvät naiset ja herrat, tere tulemasta. Minun nimi on... Raspandikut! Tänään me jatkamme matkaa. Katsokaa tätä mun kättä. Minulla on sormi. Mennäänkö ylöspäin? Mennään. Eiks me menty jo? Mennään uudestaan. Alaspäin? Ei. Me menemme eteenpäin. Let's go, pizzas! It's about to... explode. Unlock a new path by earning the red gem elsewhere. Ai niinkö? Oletko aivan varma tästä asiasta? Joo. No niin, ja se on sit semmonen homma, että Herran Jumala täällä on liukasta. Tämähän kertoo hyvästä asiasta. Tää. Voi hiivatin hiivat. Penta, pingviini, sä olet huijan. Okei. Okay. Se on semmonen homma, että seksi se paha. No mitä vitsiä tapahtuu? Kengät. Kengät lentää kaikki väki hukkuu. Onks meillä vaan kaksi elämää? Nyt kyllä minäkin säikähden. Okei, nyt otetaan ihan isti. Nyt alkaa olla sen verran vakava paikka. Kaksi elämää. Kaksi saakeli elämää. Otetaan ihan iisisti vaan. Pojaa, otetaan iisisti pojaa. Pentapingviini perhe menee nyt tuosta noin. No niin, pentapingviini! Pentapingviini, ei! Pentapingviini! Hyvät naiset, ei, mä en halua. Meillä on yksi elämä. Oletteko valmiita? Älä tapahtu! Yksi elämä. Yksi saakeli elämä. Lisää elämää. Voi juman kautta. No niin, nyt meidän kaa ei pellellä enää. Näin. Mitä vitsiä? Hyvät naiset ja herrat. Kill me. Tolla elämä. Mielellään ei sun tappu. Sakeli. Miten tää voi olla ees mahdollista? Voi sakeli. Anteeksi, tuo vähän aamun kankeutta. Itse asiassa me pelaan tätä tavanomaistakin aikaisemmin. Mä en saanut oikein viime yönä kovin hyvin unta. Tämä heräsi ihan sairaan varhain. Tämä meni ihan vähän. Mä itse asiassa viime otanuin tuolla yö ja illalla en kuvannut mitään. Hui saakeli! Mä olin jotenkin tosi väsynyt. Mä en jaksanut tällä kertaa kuvata. Mullahan nyt tapana kuvata tosiaan ennen nukkumaan menoakin yksi video, mutta mä en nyt vaan jaksanut. En vain. Ei jaksanut. Menin tavallomaista aikaisemmin nukkumaan. Mutta sitten mä heräsin vieläkin tavanomaista aikaisemmin kuin mitä... Älä! Hei! Niin... Et... Hei! Meneekö siitä? Elikkäs me nyt on vähän sitten vähän tällainen aamukankkia. Mutta hei! Se on osa elämä! Meneekö siitä? Ei! Älä! Okei, kyllä... Hyvin tämä menee. Hyvin menee. Todella hyvin. Hyvin, hyvin. Saakeli! No, mikä on? No niin. Viu! Meillä on yhä nolla elämää. Se on vakava paikka. Luuletko, että mä kuolen? Varmana luulit, että mä kuolen. Älä! Mä en halua! En tiedä, miten tää on. Mahdollista, mutta... Hei! Mun vumpsu fruitit. No tänne, ne on minun. Kato, meistä ottiin elämä. Se elämä. Noin. Ja sitten me jatkamme matkaa. Älä! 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 Checkpoint! Kyllä kiitos.
Tuosta. Tuosta. Hua! Ei! Mitä mun pitäis mukaan tossa tehdä? Se on päivän kysymys. Nolla elämää jälleen kerran. Miten tää voi olla näin vaikea? Voi saakeli. Onks tää tarkoitus olla? Okei, okay, joo, no niin, ei tähän. Mä en vain todellakaan. Anteeksi, että niin, joo. Todellakin. Todellakaan mä en oo pelannut tätä läheskään niin paljon, mitä mä pienenä muksuna pelasin Crash Bandicoot 3. Se saattoi olla tavallaan aika sujuvaa, sulavaa se mun pelaaminen siinä. Että jaa, toihan osaa melkein pelata tuota, mutta nyt kun mä pelaan tää kakkosta, niin tää on silleen ihan ei saakin. No miten mä voin ton välttää? Tossahan tulee liukasta. What? Ei! Game over! Uka uka. Sinä! Sinä! Älä iusa minu. Kyllä aloitetaan uudestaan. Unlock a new path by earning the red same elsewhere. Terveisin Aku Aku. Sinun paras ystäväsi. Saakkeli! Mun kanssani ei pelleillä! Nyt meillä on parempi lähtökohta. Meillä on 4 elämää. Siis noi on ihan hulluja! Hulluja! Eihän tää kaikki on hyvin. Elämä kukoistaa ja... Siit rattoo, kyllähän siihen tiiä. Nyt mulla on niinku itse varmampi olo, kun meillä on sen tää verran jonkin verran elämiä, niin me voidaan ihan varmaa. Tästä näin, vaan kato, helppoako heinänteko. Hoplop! Nope, ei tänään. Nyt me mennään niinku ihan vaan suorilta käsin, me vaan mennään tää läpi, sillä ei me kuolla enää. Helppo, nope. Nope, nope, nope. Haista kakka. Haista sinä kakka siellä yksi laatikko, joka jäät sinne. Sä tuut mukaan. Et voi välttää kohtalossa. Jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Pois tieltä. Sinä menet pois. Otetaan checkpointti, jatketaan matkaa. Tapetaan hylje, jatketaan matkaa. Tapetaan pomppu. Oh, swinga la bici vuola. Swinga oe, swinga oe. Oh-oh! Mitä mä tein? Päivän kysymys se on tää. Ka, helppo homma. Helppo... No mitä ihmettä? Hyppäsimme väärästä kohtaa. Hyppääks tää periaatteessa korkeammalle, jos mä hyppään näin ja sit pyörän? En mä tiedä. Ei juman kautta! Koska tota noin, musta tuntuu, että kun mä... Okei, hyppy. Kykkyhyppy on visin hyppy, mut toisaalta jos mä hyppään ja pyörän, niin se hyppää vissiin vähän korkeammalle siis. Ainakin se osuu paremmin laatikkoon. Että onks se sit niinks, että jos mä yhdistäisin noin, niin se ois kaikkein paras? Ehkäpä. Ken tietää. No mitä mä teen? Onko mä oikeesti maailman paras Crashin pelaaja? No olen totta kai. Ei se ole edes kysymys. No, miksi sä hyppää, kun mä painan hyppynappia? Tiesitkö Crash Bandicoot, että tämä X-nappula on keksitty sitä varten, että sit se, niinku, se, niinku, se on niinku hyppynappi. Hyppynappi. Sillä tehdään tällaisia X-hyppyjä. Tämmösiä justiinsa. Eiks noin jopa X-hyppyjä ollut? Oho! Näet on aika korkealla hyppyä. No niin, joo.
Ai, kato, kun ei olla idiotteja, niin me päästään. Nam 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 nam. Joo. Et silles. Et silles, niks silles. Et silles, niks silles. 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 Pistetään sileeks koko paikka. Mitä minä teen? Se on päivä kysymystä. Aussi. Vielä vähän. Ja homma pelittää. Noin hyvät nousut herrut, olimme saaneet kaikki laatikot, jatketa matkaa. Pöldytäne? Älä tapa. On ihan samaa mieltä kuule. Meillä on yllättävän paljon yhteistä. Herra hylje. Jos se edes on sinun oikea nimi. Pentsu pintsiivi. Ja homma pelittää. Joo. Crystal. Kivittumi. Pentapinki. Pentapingviini. Maailman mahtavin pingviini. Pentapingviini. No herran jumala, kun on paljon laatikoita siellä kentässä. Se salareitissä, mihin me emme pääse. Saakeli. Mä kerron asiasta poliisille. Ei sitä jatakaan. Usko pois, poika. Poikani, nyt sinä teet samoin. Pyörii. Aha. Cool. No niin, jatkakaamme matkaamme kohti meidän kakkamme. Aircrash! Oho, sehän kuulostaa muksulta. A perfect run up to a death platform makes it appear. Tjää, excusemmo, mitä se tarkoittaa? Nyt kuulostaa taas siltä musiikki, että se on menoa. Se on menova ja meininki. Hello! Mitäs kuuluu, seksikäs, kaunis, pieni persikka? Mä ajattelin, että mä olisin hypännyt sen päältä, mutta mä en näköjään osaa hypätä. Selvä homma! Notable problem. Oho! Mitä se sanoo? Titi vavavava! Eihän tää kaikki on hyvin. Kaikki menee juuri se niin kuin on suunniteltu. Elämä on helppoa. No mitä vitsiä, mä just olin pyörähtämässä ja sitten ajattelin, että mä pyörän tällä puolella. Sakeli! Minä en saa uutta. Sakelin game overia. Vaikka se olisi viimeinen teko, niin mitä? Olla saamatta. No älkää nyt lentäkö mun pafluitit pois, sehän oli vaan vitsi, että mä tapaan teitä. Apua, nyt mä en kyllä, nyt ei saa osua. Okei, nyt mentiin. Yo man Chicago, yo man Chicago. On mulla vehkeet ja mä soitan kitaraa. Jopa luulisin, että mulla olen kitaraa. Wiiu! Wiiu! Herranjumala, hei! Woo! Tyy! Ei! Mä en osaa! Oi! Ei, et mene! Ei! Arvasin sen. Silti mä menin sinne ja silti mä... Noniin, mei jo siin. Noniin, sit tuut ylös. Eikö sä tuu ylös? Noniin, sitähän minäkin. Sitten menemme bonuskenttään, hyvät naiset ja herran. Miksi tämä on bonuskenttä, josta on silti pakollinen mennä, että saa kaikki laatikot?
Kerropa se. Faktoja pöytä. No mitä ihme! Säkeli ohjarikin, kun sitä lähtee tarra takaa pois. Laitetaan se prosiksi. Nyt tää on ihan limainen tää ohjaa tuota alta. Saakeli! Hei seksi Seppo. Mikä on homman nimi? Voinko mä luottaa tähän? Voin. No mitä? Voi hyvänen hylly, kun mä ois pitänyt pompata siitä. Oi saakeli. Oikeesti, saakelin limanen ohjaa nyt. Juman kautta, mitä mä keksin tältä? Tää kyllä vähän pyyhkästä tuosta. Kuka saakeli on keksinyt idean laittaa tarran ohjaimen taakse? Eikö se voisi vaikka laittaa roskikseen sen saakelin tarraa, ennen kuin sen laittaa tähän ohjaan? Häh? Kuka näitä ohjaimia oikein suunnittelee, saakeli? Kuka tämä ohjaaja oikein luulee olevansa? Ohjaaja pommottelee väärää miestä. Ei kukaan! Herran jumala, mä säikähdin, kun tää alkoi sitten pyörittää. Crash Bandicoot. Villi ja vapaa. Yksi, kaksi, kolme. Kas niin, ja homma pelittää. Let's go, pizzas. Pizza Boomer, jos edes on sinun lääränimesi. Mene sinä helvettiin siihen. No! Mä oon ihan samaa mieltä Crash Bandicoot. Ihan samaa mieltä tästä asiasta. Kristallit oli kuisia! Ja mä lupaan pysyä paskana. Elä! Älä mene! Jaa! Minä tykkään poppia laatikoitten päälle. Lempiharrastus. Se on menova ja meininkiä. Miten mä pääsen tohon? Älä! Voi saakeli. Mä pääsen oikeesti enää irti tästä, en. No saakeli, meillä jäi nyt laatikoita ottamatta tuossa. Oi saakeli. Kiitän kyydistänne, hyvät rouvat ja herrasmiehet. No jäipä, me oltais kyllä varmasti saatu muutenkaan kaikkia laatsukoita. Ohjain saakeli, oikeesti. Mä olen hyvin katkeroitunut siitä, että sä limaistat itsesi ja minut siinä samalla. Limainen ohjain, jokaisella meistä on omat limaisuutensa. Seuraava kenttä. Hyvät näiset ja herrat. Olali! Tämä ei ole sitä, miltä tämä näyttää. Minä haluan elämän tästä. Yes! I'll do my best!
Kiitos. Sinä olet minun paras ystäväni, Polari. Voi kun katsokaa lykkä jojo eviä ja vauva. Lykkä vauva. Tap run for extra speed at the cost of control. Itse asiassa me lähdemme nyt ilmeisesti ratsastamaan Polarilla. Yes, I'll do my best. Polari! No, nyt me missattiin jo laatikoita. Jippii! Hiljaa! Polari, et sinä voi hylätä minun. Let's go! Otetaan tästä... No voi saas! Otetaan vähän laatikoita. Checkpoint, checkpoint! Elämä meni sinne! Voi, voi hyvänen. No, älä mene noin. Polardor! Polardor! Herra Jumala, apua herra Jumala. Minua yritetään salamurhata, hyvät naiset ja herrat. Joku ei pidä meistä. Se joku on seksisen. Checkpoint, checkpoint, sitä mä en missä. No voi hyvä! Sitä mä en missä ja mä kierrän sen. Oi. Checkpoint, check... Ei toi oo checkpoint. Oi, se ollu ees checkpointti alkujaankaan. Tuossa on checkpoint. Herran jumala, herran jumala, herran jumala. Kuka se herra? No voi jumalisti. Sano mitä ikinä sanotkaan, niin mun mielestä tää on kyllä vaikeampi kuin kolmonen. Vaikeampi kuin Crash Bandicoot. Kolmonen! Ei juman mummo. Juman tsukka. Hyvät naiset ja herrat, elämä menee täydellisesti. No mitä vitsi? Ei saakeli. Sain olla kyllä kiitollisia, että Polari antoi meille vähän ylimääräisiä elämiä ensin. Ei! Päästääks me? Oi, me päästään pois. Hei hei, Polari. Hyvästi, Polari. Hyvästi. No mehän saattiin ihan sairaasti laittaa. Ei, muutama hassu jäi matkan varrella. Muutama hassu massu. Minä olen Aku Aku. Oletko sinä Aku Aku? Etkö? Voi hitsi. Sitten meillä ei ole mitään yhteistä. Klik, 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 klik. Seuraava. Grass Grass. Grass Grass. Sehän kuulostaa hyvältä. Sliding can help you avoid dangerous obstacles. Vais niin, mitä sinä tarkoitat? Mitä sinä tarkoitat tuolla? Ei saakeli. Ei saakeli. Onks tämä pakotehtävä, ei kenttä tai taso mikäli. Voi saakeli. Hyvät noista herrat, hyvät noista herrat, me kuollaan! Me kuollaan! Eikö ole mukavaa kuolema? No tykkäätkö sinä kuolemasta? Onko kuolema sinun lempiharrastuksessa? Mikä tuo oli? Saakeli! Kuka tuo rotko oikein luulee olevansa? Rotko pompottelee väärää miestä. Ei kukaan tapa! Rash Bandicoot. Täytyy päästä edes ensimmäiselle checkpointille. Ennen kuin kuolemme uudestaan.
Älä. Huh! Yes. Yes, I'll do my best. Voi saakin, että mä vaatin refleksejä ja mun refleksit on parasta. Woohoo! Hei, mikä tää paikka on? What is this? No, mennähän. Kahtoma. What? Mitä tapahtuu? Au, minun pyllyni! Eli tämä on oikea suunta ilmeisesti, mutta minä haluan tietää mikä on tämä paikka. Hyvä paikka on ehdottomasti tämä paikka. No mitä? What the fuckernan pukkernan? Yritän slaidata alta. Ei pääse. Kuka tuo sliderna jutterna oikein luulee olevansa? Ehkä mä hyppään liian aikas. Joo, se se on. Mutta... No eihän mä ehdi hyppää. Saakeli! Jumaliste! On se melekosta meininkiä tämä elämä. Minä haluan päästä tuonne. Ei me voi mennä tosta! No jaa, hei, jatketaanko matkaa? Se on varmaan joku salainen paikka muutenkin, niin... Tai salainen ja salainen, ihan selkeähän tuo on tossa tommonen reitti, mutta... Mennään sinne sitten joskus myöhemmin. Tärkeintä, että päästään eteenpäin. Mitä vitsiä, kun mä ihan varmasti menisin. Ei saakin, niin saakin. Älä jää paikan! Ei! Näytti ensin hirveen pitkältä toi rotkä. Se ei ollut hirveen pitkä toi rotkä. No voi jumaliste! Saakin me taas mennä sinne itse voi. Anna checkpointti, anna se tänne. Tuossa on checkpointti, kiitos. Kiitos Jeesus, luokamme ole aina luonamme. Au! Me ei voi saakin. Apua! No! Mä menin jo sinne ulsu! Kolme elämää! Hyvät naiset ja herrat, elämä kukoistaa! Oi saakeli! Sinne vaan. Pelittää.
Ah. Hyvältä maistuu. Kakka. Ja matka jatkuu. Otetaan tosta kristallimukko. Tästä vähän fruitsei mukko. Missä fruitsei? Siis älä tapaa minua. Voitaisko me nyt mennä tää ihan vaimat, me kuollaan ollenkaan. Seuraava checkpointti, mennään kuolematta. Tuosta vähän tommos ei sitten. Et saa kiinni manskuriin. Moine! Tää meinas jäädä tohon pulmaan kiinni. Haista sinä kakka. No niin, sehän on, ei ole ehkä täydellinen, mutta selvittiin, se on tärkeintä. Onpahan meillä paljon tekemistä sitten jälkeenpäin, kun lähdemme etsimään uudestaan kaikki timantit ja tehdään aika-ajot sun muut, niin meillä on aika paljon tekemistä sitten. Tai juuri nyt minulle tärkeintä on selviytyminen. Selviytyä elossa pois. The Eel Deal. Real deal. A special gem hides behind something fake. Mitä? Puhutko sinä fake crashista? Ai vee, minä olen eräs bändikuti. Viemari. Voiks tästä mennä? Ai voi. Haha. Herran jumala. Ai sitä ei voi tappua. Suakeli. Herran jumala. Menkää muualle sekä pyörimästä saakeli. Me pois. Kiitos. Ah! Eihän sen naamassa ollut piikkejä. Olin ihan varma, että voisin tappaa sen noin. Kaksi suuntaa nämä bombafruitit sanoo, että tulee tänne. Minä tottelen niitä. Mieluusti kyllä. Tässä tu sinä tuijotat. Tuijotat vai? Älä! Hei hei! Selvä homma. Noi, meinasin hypätä jo alas. Ei vähän hauska tutustua. Älä! Bubafruitit sanoo taas, että vasemmalle. Minä tottelen niitä. Kyllä mä luin. Oi, niihin kannatti luottaa. Nom. Sitten menemme tänne, ehdottomasti. Sinä sitä poista. Älä rotta! Tunnelin rotta.
nom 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 nom. Mikä se feikki oli? Niin no joo, siellä varmaan saattoi liittyä siihen yhteen reittiin, mihin me emme menneet. Se feikki, vai mitä? Eihän se oli vaikka feikki nitro, koska nyt kun me pyörähdettiin tohon laatikkoon, niin kaikki nitrot räjähti. Että voisiko se olla sitten, että se olisi tyyli yhä näkyy jossain nitrolaatikko, vaikka niitä pitäisi. Ei sitä koskaan tii. Minä en muista mistään tästä pelistä. Jos muistaisin, niin elämä olisi ehkä vähän helpompi. La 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 la. Kiitos. Hei, miksi te kaikki tuijotatte minun päälleni? Mitä outoa tässä nyt mukaan on? Kato, saatiin sentään tuu. Eli sitten se yksi tunneli, jossa ei ollut mitään, niin... Tai missä, mihin Wumpafruitit sanoi, että älä tuu tänne. Tuli sitten varmasti siellä. No miten se on mukaan feikkiä? Feikki tunneli. Voi rähmä kevale. Terve, minä olen Akuaku. Onko siellä Akuaku? Voi rähmä. Minä olen Akuaku. Onko siellä Akuaku? Bleh. Yes. Bleh. Yes, oh yeah, man, oh yeah. That's right, pizzas, that's right. Ten of 25 crystals. You're on your way. I'm running low on power, so communication from this point will be difficult. Okay. Cool story. I'm counting on you. Kiitos. Kiitän Jeesus ruuasta. Ole aina Mitä helkkaria sä haluut? Haluatko tähän liittyä seikkailuihisi mukaan? Paina R2, voit pelata kokolla. Saatana, minä olen kookospähkinä. Haistattaisiko minä mihin? Voi juman kautta. Minä olen kookospähkinä koko ja minä olen tämän kulmakunnan kaunein bändiku. Mä tapaan sinut, Soukili, minä tapaan sinut. Okei, anteeksi. Okei, mut vaihdetaan sitä kanssa Raspantikuukin. Mennään pieksemään Komodo Brothersit. Mä en muista tästäkään taistelusta yhtään mitään, joten me kuollaan. Direct attacks don't hurt them. Suorat hyökkäykset eivät tee heihin mitään. No mitäs väljäkset tietää? Onko kova olo, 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 olo. Apu, please. Mikä homman nimi? Aa. Okei. Okay. Selvä homma. Oh, älä. Ei. Ei. Älä tapa. Säkä et aio tehdä mitään läskimies. Okei, okay, mitäs nyt tapahtuu? Pysyykö tämä yhä samanlaisena, mitä tapahtuu? Eikö poika eikö aio auttaa veljäänsä? Et saa kilita. Okei, okay, no joo, niin mähän oletin, että toi nyt alkaa heittelemään varmasti veitsi. Ja näin olemme päihittäneet Komodo veljekset. Jees. Ei os koko pyssynyt siihen. Komodo no more. Sellainen trofi. Minä olen Akuaku. Sakkeli, tää peli on tälle välissä, noita tasot on ihan sairaan vaikeita. Bossbattleit on ihan sairaan helppoja, mutta sitten sakkeli, normikentät on mulle yksi mahdollinen. Mutta me selvisimme. Mennäänpä sitten vilkaseen ylöspäin, mitä siellä näkyy.
Ai, meillä eikö tullut uutta keskustelua eikä mitään? Ei sitten. En olisi halunnutkaan keskustella asioista. No, se oli semmonen sitten. Kiitos kun katsoit, tallennetaan sitä. Mennään sitten seuraavassa jaksossa. Se on näiltä näkymin sitten moro! Hyvästi! Hei hei!